No niin, se olisi Matti täällä taas. Ja tänään mä kerron teille, miten YouTubella voi tienata rahaa tai tehdä siitä jopa ammatin. Elikkä mun nimi on Matti Iloniemi, on 18-vuotias somevaikuttaja tästä Etelä-Pohjanmaalta. Ja mä oon nyt tänään kertoa teille vähän niin kuin mun oman käsityksen siitä, että millä tavoilla YouTubella tienataan rahaa. Ja että miten sitä voi tehdä jopa ammatin sitten jossain kohtaa. Varmaan se tunnetuin YouTube-ansainta liittyy tohon Google AdSenseen, eli noihin mainoksiin, mitä videoihin laitetaan videon alkuun tai videon loppuun tai keskelle videota tai siihen bannerin sivulle. Yritykset saa ostaa Googlelta mainostilaa ja Google sitten taas myy niinku tubettajille sitä mainostusta, eli kun sä pistät mainokset päälle videolle, siihenkin pitää olla tietty määrä tilaajia ja näyttökertoja ja jotain tämmösiä, että se kaupallistamisen saa päälle videoille. Mutta sitten kun ne saa, niin sä voit itse laittaa kaupallistamisen päälle ja sitten sun videolla näytetään mainoksia, josta sä saat rahaa per yksi näyttökerta. Esim. Jos joku katsoo sun videon ja siinä näkyy vaikka sivulla joku mainos, niin siitä saa vaikka jonkun muutaman sentin verran. Sitten mitä enemmän saat näyttökertoja ja mitä kaupallisia toistoja, siitä sitten kertyy sitä tuottoa, mikä sitten maksetaan sieltä Googlen AdSenseltä. Jos on pidempiä videoita, niin niitä saa laittaa vaikka kuinka paljon näitä mainoksia videoon, että se on ihan itse videon tekijästä kiinni. Sitten ehkä se kaikista tärkein näille, jotka tekevät niin kuin ihan täysin ammatikseen tätä. Eli yritysten kanssa kaupalliset yhteistyöt. Niitä voi tehdä todella monella eri tavalla, mutta pääidea niissä on se, että yritys hyötyy, esimerkiksi saa näkyvyyttä, ja sitten taas vaikuttaja hyötyy materiaalisesti tai sitten saa siitä ihan palkkiota. Esimerkiksi voi olla sillä lailla, että joku firma lähettää sulle jotain tuotteita tai tarvikkeita, mitä sä sitten avaat videolla, ja mahdollisesti sitten kerrot mielipiteen niistä, ja ehkä jopa käytät niitä tuotteita tai laitat ne johonkin kiinni esimerkiksi. Ja tätä kautta sitten yritys saa näkyvyyttä, että niitä löytyy tämmöisiä tuotteita. Siihen voi myös sitten lisätä tapauskohtaisesti tietenkin jotain rahapalkkiota, jos vaikka laittaa monen eri sosiaalisen mediaan siitä jotain juttua. Tai sitten voi olla vaikka esimerkiksi ihan vaan semmosia, että käydään vaikka kuvaamassa yrityksen tiloja ja toimintaa ja tehdään heille vaikka mainosvideo. Tai sitten ihan omaan sosiaaliseen mediaan tekee videon, jossa ihan vaan niin kuin yksinkertaisesti mainostaa tätä yritystä ja antaa näkyvyyttä, että seuraajat sitten sais tietoon tätä yritystä. Näistä yleensä siis sitten se on se rahapalkkio, joka siinä palkitsee, kun annetaan näkyvyyttä reilusti yritykselle ja kerrotaan ihan tarkasti, että mitä he tekevät ja mitä heiltä on mahdollisuus saada. Sitten tietenkin sponsorointimahdollisuuksia on myös, jos vaikka harrastat tai urheilulajia tai teet jotain tiettyä lajia, missä tarvii jotka sponsoreita, jotka auttaa sua sinä eteenpäin, ja he saa sitten näkyvyyttä vaikka tarroilla tai muualla sun vaikka urheiluvaatteista jossain. Ihan tämmöistä perussponsoritoimintaa. Ne on esimerkiksi auttanut mua todella paljon näitten autoprojektien kanssa. Nuotarakentaja, joka opiskelee vielä, niin todella hyvä apu. On myös semmoinen asia kyseessä kuin partnershipit. Eli tämmösiä esim. Verkostoja, mihin sitten tubettajat voi niinku yhtyä semmoiseksi isoksi verkostoksi. Ja sieltä voi sitten saada esimerkiksi näitä yhteistöitä, niinku ne kaupittelee niitä tai järjestää niitä. Niitäkin on Suomessa aika monta partnershippiä olemassa. Kannattaa ottaa niistä selvää aina. Ne auttaa todella paljon, ettei tarvii itse kaikkea hoitaa sitten. Useilla YouTubettajilla on sitten yleensä joku kevyt yrittäjätili tai joku ihan yritystoiminta siinä taustalla, mitä kautta saa sitten laskutukset ja muut hommat hoidettua. Ja mahdollisesti myös ihan jotain rakentaa jotain yritystoimintaa sen YouTubettamisen ohelle tai rinnalle. Tai jopa auttamaan sitä YouTubettamista. Josta puheen ollen. Mä olenkin todella pitkään jo haaveillut siitä, että mä voisin pistää yritystä pystyyn, tarkemmin ottaen toiminimeä tähän YouTubettamisen rinnalle, joka olisi siis, kuten mun YouTubettaminenkin, niin osa-aikatyötä. En tekisi sitä täyspäiväisesti, vaan esimerkiksi iltatöinä ja viikonlopputöinä ja tämmösinä. Mun kohdalla se esimerkiksi liittyisi tämmöiseen kaikenmoiseen automyyntiin, varaosien myymiseen,
videotuotantoon tietenkin, autokorjaamo, huoltotoimintaa, tämmöstä. Ja mä olenkin nyt siis tänään tosiaan matkalla Into Seinäjoelle tämmöseen nuorten yrittäjien niinku haastattelun kautta sparraukseen, eli siellä vähän niinku kysellään asioita, mitä ei välttämättä itse tullut ajatelleeksi näin nuorena vojankoltiaisena, että tohon yrittämiseen lähtemisessä, ja katsotaan tuleeko jotain uusia oivalluksia ja muita tämmösiä yrittämiseen liittyen, ja katsotaan mitkä mun fiilikset on yrittämiseen lähtemiseen haastattelun jälkeen. No niin, mulla olisi tosiaan niin ideana perustaa jonkunlainen toiminimifirma, ja mä tulin vähän tänne juttelemaan siitä. No, kuulostaa hyvältä, ja mulla on itse asiassa sulle tosi paljon kysymyksiä, mitä voitaisiin tätä asiaa lähteä miettimään. Se on hyvä. Yes. Tapaaminen on nyt käyty ja todella hyvillä fiiliksillä nyt sparrauksen jälkeen, eli sain todella paljon lisää mietittävää tähän ja paljon intoa lisää lähteä toteuttamaan omia unelmia niin sanotusti, ja toivottavasti tämä video on nyt auttanut sua vähän paremmin pääsemään kärryille, että miten se YouTuben ansaintalogiikka toimii ja miten tehokkaita oikeasti nykyään on somevaikuttajien kanssa yhteistyöiden tekeminen, että yrityshenkilöille sinne haluan kertoa, että jos haluatte oikeasti tehokasta markkinointia ja lisää asiakkaita johonkin tiettyyn asiakaskuntaan tai ikäryhmään, niin suosittelen todella paljon olemaan yhteydessä somevaikuttajiin, nimittäin tämä on sitä nykyaikaa ja todella tehokasta markkinointia. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Pistään Inton kanavatilaukseen ja meikäläisen kanavatilaukseen. Ja ei muuta kuin moro vaan!